tästä. Hyvä, hyvin, hyvin. Tule, inti. Tähän nojaa, joka tästä vaan. Sitten nojaa, että katsotaan, että tuli in ja painotettiin eteen. Tuo kohdassa on hyvin tarkka liikkeestä, eli niin kuin olisi, että pitäisi olla niin täällä. Tule, inin. Auki, inin. Tuo on näin. Se tekee vartalon liikkeet tuonne taas. Inin, inin. Hyvä. Tämä on kutsu. Hyvä. Hei, vaikka olemme.